Moi! Se on vuoden ensimmäisen sneak peekin aika. Aivan ihana talvikeli. Talvi saapui meille tänne Sastamalaankin. Hei, viime vuosi oli aika huikea. 2019 Sastamalassa myytiin 163 asuntoa ja 2020 niitä myytiin 214 kappaletta, eli noin yli 30% nousu kauppamäärissä. Ihan huikeeta, hyvä me. Jos sä oot miettinyt asunnon myyntiä, niin nyt on hyvä aika sille. Luonto on kaunis ja kevät sieltä tulee sitten pikkuhiljaa. Nautitaan ensin näistä ihanista talvikeleistä. Tänään me on hei kuvattu myyntiin tuosta Sastamalan keskustan tuntumasta Urheilukadulta tilava 69-neliöinen rivitalo kaksio. Ja sen lisäksi Äetsästä Hiivan talan kylästä tulee myyntiin 81,5-neliöinen rivari kolmio päätyhuoneisto. Ei muuta kuin pysy kuulolla ja nauti talvesta.